Ole rehellinen, kuinka paljon pelkäsit ensimmäistä työhaastatteluasi? Minä pelkäsin paljon ja olin hyvin hermostunut. Haastattelu oli kuitenkin omalla äidinkielelläni. En halua edes kuvitella, kuinka hermostunut olisin ollut. Tilanne olisi ollut vieraalla kielellä vielä vaikeampi. Tässä on tarina Hassanista. Hänen täytyy selviytyä ensimmäisestä työhaastattelustaan vieraalla kielellä vieraassa maassa. Kuuntele tarkasti, voimme kaikki oppia häneltä paljon. Hassan seisoi Helsingin tuomiokirkon portailla ja katsoi ylös. Valkoiset tornit nousivat korkealle siniseen taivaaseen ja kaupungin äänet ympäröivät häntä kuin elävä meri. Oli hänen ensimmäinen viikkonsa Helsingissä ja kaikki oli yhtä aikaa kaunista ja ylivoimaista. Vanha mukulakivi, värikkäät talot ja kiireiset ihmiset, kaikki oli erilaista ja vierasta. Mutta Hassan oli oppinut, että uuteen paikkaan pitää sopeutua. Jokainen päivä oli pieni matka ja haaste. Hän yritti oppia kieltä, ymmärtää ihmisiä ja silti säilyttää itsensä. Viikko sitten hän pakeni Syyriasta, pienestä kylästä, toivoen parempaa elämää. Hänellä oli vain vähän rahaa, yksi reppu, passi ja toivo rakentaa tulevaisuus täällä. Hänen Suomensa oli vielä hyvin yksinkertaista, joskus tuskin ymmärrettävää, mutta hänellä oli vahva tahto oppia. Hän oli kuullut ystäviltä, että Suomessa kaikki toimii toisin. Pitää olla ajoissa, siisti, kohtelias ja ennen kaikkea joustava. Hassan oli yrittänyt kaikkea tämän lyhyen ajan aikana. Mutta mikä häntä tänään eniten yllätti, oli eilinen viesti. Hän istui puistossa, aurinko lämmitti hänen kasvojaan, kun puhelin soi. Soitto tuli suuresta helsinkiläisestä yrityksestä. Työtarjous ja kutsu työhaastatteluun. Kaikki tapahtui hyvin nopeasti, nopeammin kuin hän oli kuvitellut. Hän oli vain haaveillut työstä, jotta voisi elää, eikä vain selviytyä. Ja nyt, vain viikko saapumisensa jälkeen, hänen piti mennä haastatteluun. Hassan tuskin uskoi kutsua. Hän tuli hermostuneeksi. Viime päivät hän oli harjoitellut parhaita lauseitaan ja päntänyt uusia sanoja. Hän tiesi, että hänen suomensa ei ollut vielä täydellistä. Hän oli oppinut, että tällaisissa haastatteluissa vaaditaan myös itseluottamusta ja selkeää ilmaisua. Mutta hän tiesi myös, ettei hänellä ollut valinnan varaa. Tämä oli tilaisuus, joka piti käyttää, vaikka se olisi vaikeaa. Haastattelupäivänä hän nousi aikaisin. Hän pukeutui huolellisesti. Paita ei ollut uusi, mutta se oli puhdas ja kengät kiilsivät. Hän toisti yrityksen numeron mielessään ja painoi osoitteen tarkasti mieleen. Kun hän seisoi rakennuksen edessä, sydän hakkasi kuin villilintu. Hän oli tuskin valmistautunut, mutta silti valmis. Paluuta ei enää ollut. Vastaanotto oli moderni, kaikki kiilsi ja tuntui ammattimaiselta. Hassan ohjattiin pieneen huoneeseen, jossa istui mies ja nainen tyylikkäissä puvuissa. Heidän katseensa oli tiukka, mutta kohtelias. Hassan istui tuolille ja tunsi kylmän nahan selkäänsä vasten. Mies alkoi puhua, mutta Hassan ymmärsi vain puolet. Sanat tulivat nopeasti, lauseet olivat monimutkaisia. Hän yritti pysyä tarkkana, mutta ajatukset laukkasivat. Sanat etsivät paikkansa päässä, ja hän nyökkäsi ystävällisesti, ettei näyttäisi ymmärtämättömältä. Kysymyksiä tuli, mutta Hassan tiesi tuskin, miten vastata. Hänen suomensa ei ollut tarpeeksi sujuvaa sanoakseen kaiken oikein. Hän haki oikeita sanoja ja oli usein myöhässä ilmaistakseen asian. Jos hän ei tuntenut sanaa, hän yritti kiertää sen. Se johti joskus siihen, että hän sekoili tai unohti punaisen langan. Hänen äänensä vapisi hieman, hiki valui käsissä. Mutta hän ei luovuttanut. Hän halusi näyttää, että hän oppii ja tekee töitä.
vaikka kieli ei ole täydellinen. Haastattelun jälkeen Hassan poistui huoneesta, epämiellyttävä tunne rinnassa. Hän ei ollut varma, oliko hän onnistunut. Haastattelijat eivät vaikuttaneet vakuuttuneilta. Hän haki sanoja, sekoili usein ja tunsi, että hänen suomensa oli yhä liian heikko luottamuksen saamiseksi. Mutta sydämessään hän tiesi myös antaneensa kaikkensa. Hän oli tehnyt parhaansa niin hyvin kuin pystyi. Viikko kului ja Hassan odotti vastausta. Päivät olivat pitkiä, täynnä epävarmuutta ja epäilyä. Sitten eräänä aamuna hänen puhelimensa soi taas. Numero oli sama, näytössä näkyi yrityksen logo. Hassan vastasi epäröiden, kädet hieman täristen. Ääni toisessa päässä oli ystävällinen, mutta myös ammattimainen. Sihteeri kertoi, että he toivottavat hänet tervetulleeksi, vaikka haastattelu ei ollut täydellinen. He olivat nähneet hänen motivaationsa ja sitkeytensä. Tämä oli mahdollisuus, joka hänen pitäisi käyttää. Hassan tuskin uskoi sitä. Hän lopetti puhelun ja soitti perheelleen Syyriaan sekä ystäville kotikylään. Hän puhui siskonsa, vanhempiensa ja kaikkien jäljellä olevien kanssa. Hänen äänensä oli täynnä iloa ja kiitollisuutta. Hän kertoi, miten kaikki oli tapahtunut niin nopeasti, miten haastattelu sujui ja miltä se tuntui. He kuuntelivat kärsivällisesti, nauroivat, itkivät, ja Hassan tunsi yhteyden heihin vahvemmin kuin koskaan. Seuraavana päivänä Hassan seisoi toimistorakennuksen edessä. Se oli hänen ensimmäinen työpäivänsä. Rakennus oli suuri ja moderni, Helsingin keskustassa. Hän veti syvään henkeä kylmää ilmaa, tunsi pistelyn keuhkoissaan, joka merkitsi matkan alkua. Jännitys oli yhä läsnä, mutta myös luottamus. Hän sulki hetkeksi silmänsä, keskittyi hengitykseensä ja yritti tallentaa hetken. Tässä alkoi uusi tarina. Tarina rohkeudesta, sitkeydestä ja uskosta siihen, että jokainen ansaitsee mahdollisuuden. Hassan seisoi hetken ja katsoi suurta ovikylttiä. Se kimalteli auringossa ja kantoi yrityksen nimeä, niin suurta ja vaikutusvaltaista, että hänen sydämensä löi nopeammin. Hän tunsi kivisen lattian kylmyyden jalkojensa alla ja tuulen, joka kulki kevyesti katuja pitkin. Kaikki ympärillä näytti hiljaiselta, kuin kaupunki kunnioittaisi hetkeä. Hän hengitti syvään. Ilma oli raikas ja tuoksui keväältä, toivolta ja uusilta aluilta. Oli vaikea uskoa, että hän oli tullut tänne vasta viikko sitten ja kokenut jo niin paljon. Hänen kätensä tärisivät yhä hieman, vaikka hän oli oppinut peittämään sen. Hän työnsi kädet mustan takkinsa taskuihin, joka piti hänet lämpimänä viileässä tuulessa. Hänen ajatuksensa pyörivät. Hän muisteli viime päiviä ja unettomia öitä. Tunteja, jolloin hän toisti sanoja. Hän harjoitteli ääntämistä ja mietti monia pieniä virheitä, joita oli tehnyt. Joskus hän mietti, oliko hän oppinut tarpeeksi ja olisiko hänen suomensa koskaan riittävän hyvä pärjätäkseen täällä. Mutta hän muisti, miksi hän oli täällä. Perheensä vuoksi. Parempaa tulevaisuutta varten. Hän tunsi ohikulkijoiden katseet, mutta oli oppinut olla häpeämättä. Hän oli kuitenkin vieras, maahanmuuttaja, joka ei vielä ymmärtänyt kaikkea, mutta oli valmis taistelemaan. Joskus hän katsoi peiliin ja pohti, miltä hän näytti. Peilissä oli mies, joka puhui vähän suomea, mutta jolla oli vahva tahto. Hän näki mielessään äitinsä katseen. Äiti sanoi Syyriassa aina, että jokainen ansaitsee mahdollisuuden. Nämä muistot toivat Hassanille voimaa ja rohkeutta. Hetki rakennuksen edessä tuntui portilta. Se oli portti maailmaan, joka heräsi eloon hänen tulollaan. Nyt hän oli täällä, valmiina siihen, mitä tulisi. Ensimmäinen työpäivä. Uuden elämän alku. Hän suoristi hartiansa, tunsi niskan jännityksen ja hengitti syvään.
Hän tunsi pelkoa, odotusta ja pienen kipinän ylpeyttä. Ehkä juuri se teki hänestä vahvemman, hän ajatteli. Ei vain kieli, vaan kyky nousta aina uudestaan kaatumisen jälkeen. Hän katsoi puhelinta taskussaan. Kello näytti, että hän voi vielä odottaa hetken. Hän halusi tallentaa tämän hetken sydämeensä. Tämä oli alku kaikkeen. Ensimmäistä kertaa hän seisoi suuren toimistotalon edessä työntekijänä, ei vain kulkijana. Tämä oli uusi versio Hassanista, nuoresta miehestä pienestä syyrialaisesta kylästä. Nyt hän oli Helsingissä valmis kirjoittamaan tarinansa. Ennen kuin hän astui sisään, hän avasi reppunsa. Hän otti esiin pienen valokuvan perheestään, äidistä, isästä ja sisaruksista. Hän piti kuvaa kädessään ja katseli kasvoja, jotka antoivat voimaa. Hän sulki silmät, hengitti syvään ja kuiskasi omalla, vielä raskaalla, mutta sydämellisellä kielellään. Siinä hetkessä Hassan tunsi yllättävän rauhan. Pelko, joka oli seurannut häntä kauan, suli hitaasti pois. Hän tiesi, että matka oli vielä pitkä. Edessä oli monta haastetta, hänen piti oppia uusia sanoja ja silti pohtia, riittääkö työnsä. Mutta hän oli jo tehnyt alun. Ensimmäinen askel oli otettu. Hän laittoi valokuvan takaisin reppuun, suoristi hartiat ja astui suuresta ovesta. Ovi sulkeutui hiljaa hänen takanaan ja hän seisoi valoisassa käytävässä. Seinät oli koristeltu kuvilla ja logoilla moderniin tyyliin, joka huokui ammattimaisuutta ja menestystä. Hassan tunsi itsensä pieneksi, mutta myös ylpeäksi. Nyt hän oli täällä, elämänsä uudessa luvussa. Hän käveli hitaasti käytävää, katse siirtyi kuvasta toiseen. Joka puolella ihmiset kiirehtivät omille teilleen. Hän imi tunnelmaa ja yritti sopeutua niin hyvin kuin pystyi. Hänen mielensä oli täynnä kysymyksiä. Mitä huominen toisi? Miltä tuntuisi istua ensimmäistä kertaa työpöydän takana? Ymmärtäisikö hän tehtävät? Pitäisivätkö kollegat hänestä? Kulkiessaan hän tunsi rinnassaan hiljaisen tuen. Ikään kuin sisäinen ääni kuiskasi, että kaikki järjestyy. Tärkeintä ei ollut täydellisyys, vaan halu oppia, rohkeus erehtyä ja voima nousta uudelleen. Hassan hymyili hiljaa itsekseen. Hymy kertoi sekä ilosta että epävarmuudesta. Se sanoi, että hän on valmis aloittamaan. Lopulta hän saapui alueelle, jossa hänen työpisteensä oli. Hän avasi oven, joka narisi hiljaa, astui sisään ja katseli ympärilleen. Huoneessa oli vielä rauhallista, vain muutama kollega tervehti toisiaan ja purki tavaroitaan. Hassan etsi paikkaansa ja löysi sen lopulta ikkunan vierestä pieneltä pöydältä. Hän istui alas ja katsoi vielä kerran ulos kaupunkiin ja hitaasti kulkeviin pilviin. Häntä valtasi tunne, jossa pelko ja toivo sekoittuivat. Hän tunsi jännityksen vatsassaan, mutta myös tiedon, että tuli muuttamaan elämäänsä. Hän ei ollut enää vain syyrialainen mielessään, vaan osa tätä kaupunkia. Osa tästä suuresta, elävästä kokonaisuudesta. Hän laski kämmenet pöytään, koputti kevyesti ja hengitti syvään. Ensimmäinen työpäivä odotti ja Hassan oli valmis. Oli aika jatkaa matkaa. Hassan istui pienellä työpöydällään ja katsoi ikkunasta ulos. Aurinko valaisi kirkkaasti Helsingin keskustan, värikkäät katot ja taustalla loistavan tuomiokirkon. Hän tunsi olonsa yhtäkkiä ylivoimaiseksi. Ei vain näkymän vuoksi, vaan myös kaikkien pyörivien ajatusten takia. Tämä oli hänen ensimmäinen päivänsä oikeassa toimistossa, työssä, jota hän tuskin ymmärsi. Silti työ tarjosi hänelle mahdollisuuden. Mahdollisuuden, josta hän ei viikko sitten vielä uskaltanut uneksia. Hänen kätensä lepäsivät pöydällä, sormet liikkuivat hermostuneesti pinnalla. Hän tiesi, että muut kollegat olivat luultavasti jo huomanneet hänet. Hän oli uusi,
vieras, mies, joka puhui vielä vähän suomea, mutta oli silti täällä. Hänen sydämensä löi nopeasti. Hän tunsi innostuksen, jännityksen ja pelon tehdä virhe. Samalla hän tunsi myös hiljaisen ylpeyden. Hän oli päässyt tänne asti. Hän oli tässä huoneessa, valmis haasteeseen. Viime päivinä Hassan oli oppinut paljon. Hän oli toistanut sanoja ääneen, yhdistänyt lauseita ja yrittänyt jutella harvojen suomalaisten kanssa. Joskus hän kompastui, erehtyi, etsi tuntematonta sanaa tai lausui väärin. Mutta hän ei antanut periksi. Jokainen pieni onnistuminen, jokainen uusi kokemus oli askel eteenpäin. Jokainen tauko, jokainen kierros katseella huoneessa oli hänelle oppitunti. Hän tarkkaili kollegoita, kuunteli tarkasti miten he puhuivat, tervehtivät ja kysyivät. Hän yritti imeä kaiken itseensä. Kaikki oli toisin kuin kotikylässä, missä ihmiset puhuivat yksinkertaisesti ja aika pysähtyi. Helsingissä kaikki liikkui, oli kiireistä, äänekästä ja täynnä energiaa. Silti Hassan löysi lämmön, tunteen, että hän todella kuuluu tänne, osaksi yhteisöä. Hänen ensimmäinen kollegansa Pekka tuli kulman takaa. Hän oli pitkä, harmaahiuksinen ja käytti silmälaseja. Hän hymyili ystävällisesti nähdessään Hassanin. Hassan yritti pitää katsekontaktin, vaikka tiesi suomensa olevan vielä puutteellista. Pekka puhui rauhallisella äänellä. Huomenta, Hassan. Miten voit tänään? Hän kysyi suomeksi. Hassan nyökkäsi ja vastasi niin hyvin kuin osasi. Huomenta. Kiitos hyvin. Olen vähän hermostunut. Hänen suomensa oli yhä takkuista, mutta hän yritti olla avoin. Pekka nauroi hiljaa. Se on normaalia. Alussa kaikki ovat hermostuneita. Hän laski kätensä Hassanin olkapäälle. Jos sinulla on kysymyksiä, kysy vain minulta. Hassan tunsi pienen piston sydämessään. Oli ihanaa, että joku oli niin ystävällinen. Hän nyökkäsi kiitollisena ja sanoi, kiitos, opin joka päivä. Pekka hymyili vielä leveämmin. Se on tärkeintä, oppia ja olla luovuttamatta. Hassan tunsi, miten jännitys alkoi hiljaa hävitä. Päivä oli vielä pitkä, ja hän tiesi oppivansa paljon. Mutta juuri nyt hän tunsi pienen liekin luottamusta sisällään. Ehkä hän pystyi juurtumaan tänne. Ehkä hän voisi selviytyä, vaikka kaikki oli vielä vierasta. Tunnin päästä pomo, herra Salonen, tuli toimistoon. Hän oli 50 mies, vakava, mutta reilu. Hän katsoi ympäri huonetta, nyökkäsi kollegoille ja piti lyhyen puheen. Tervetuloa kaikki, työtä on paljon ja odotan jokaiselta parasta. Hänen äänensä oli rauhallinen, mutta määrätietoinen. Hassan ymmärsi vain vähän, mutta sanat tervetuloa ja paljon työtä kertoivat, että hän oli osa isoa kokonaisuutta. Hassan otti vastaan pienet vihjeet, joita uusi pomo antoi. Täsmällisyys, luotettavuus, tiimityö. Ne olivat tärkeitä asioita. Hassan ajatteli kotiaan ja hetkiä perheensä kanssa. Siellä kaikki oli helpompaa. Täällä kaikki oli monimutkaista, täynnä sääntöjä ja odotuksia, jotka hänen piti oppia. Mutta hän ei halunnut epäonnistua. Päivä kului nopeasti. Hän sai paljon uusia vaikutelmia, uusia sanoja ja uusia ihmisiä. Hassan kirjoitti ahkerasti muistiin ja yritti ymmärtää kaiken. Hän tunsi kuormituksen, mutta myös ilon pienistä edistysaskelista. Lounaan jälkeen kollegat istuivat pienessä keittiössä, söivät voileipiä ja joivat kahvia. Hassan tarkkaili heitä ja kuunteli keskusteluja. Hän yritti osallistua, vaikka vastauksena oli joskus vain nyökkäys. Iltapäivällä tuli hiljaisempaa. Hassan istui pöytänsä ääreen, avasi muistikirjan ja kirjoitti sanoja, joita ei tiennyt. Hän halusi oppia ne, jotta voisi vastata paremmin seuraavalla kerralla. Se oli raskasta. Hänen aivonsa,
kävivät ylikierroksilla. Mutta hän tiesi, että se kannatti. Jokainen oppimansa sana oli kivi hänen polullaan eteenpäin. Kun työpäivä läheni loppua, Hassan tunsi väsymyksen ja helpotuksen sekoituksen. Hän oli ylpeä itsestään, vaikka moni asia oli yhä epäselvä. Hän pakkasi tavaransa, kumarsi kevyesti kollegoille, jotka nyökkäsivät ystävällisesti ja sanoivat näkemiin. Hassan vastasi pienellä hymyllä, vaikka hänen suomensa ei ollut vielä täydellistä. Hän tiesi, että hänen täytyi oppia paljon lisää. Mutta tänään ensimmäisenä päivänä hän oli saavuttanut pienen voiton. Kotimatka oli rauhallinen. Hassan käveli katuja pitkin ja lamppujen valot valaisivat reittiä. Hän ajatteli perhettään, eilistä puhelua ja sanoja, jotka hän oli heille kertonut. Hän oli sanonut löytäneensä työn, vaikka ei vielä tiennyt, miten kaikki toimisi. He olivat vain hymyilleet ja rohkaisseet häntä jatkamaan. Hassan tunsi kyynelten nousevan silmiin, mutta pidätti ne. Se oli voiman hetki, jolloin hän todisti itselleen, että pystyy. Pienessä huoneessaan Hassan istui sängyllä, otti esiin pienen riipuksen, jota hän aina kantoi, ja piti sitä kädessään. Se oli äidin lahja, pieni hopearannekoru. Hän katseli sitä pitkään ja tunsi äidin lämmön. Sitten hän sulki silmät ja kuiskasi hiljaa. Minä pystyn tähän. Hänen äänensä oli tuskin kuuluva, mutta sisällä kasvoi uusi luottamus. Ensimmäinen työpäivä oli ohi. Se oli vasta alku, mutta Hassanille se merkitsi jo paljon. Hän oli saapunut perille, ja tulevaisuus oli avoinna hänen edessään.